800 metrin ensimmäinen loppukilpailuera on käynnistynyt. Kaksi kierrosta ja lisät juostaan ja sieltä tullaan jo hyvää vauhtia tänne etusuoralle. Tsemppi Alina! Rohkeasti vaan! Pyrinnön Essi Pitkäranta on ottanut kärkipaikan ja tehnyt jo hieman kaulaakin, kun ollaan ensimmäinen kierros tai ensimmäisen kerran ylitetty tuo maalilinja. Sitten siinä häntä seurasi mukavasti Yvonen Jussila, mutta tilanteet ovat jo vaihtuneet. Essi kuitenkin keulassa, kun kaavataan hetken kuluttua taustalla ja yleisön eteen. Kolme loppukilpailuerästä suostaan ja sijoitukset ratkaistaan sitten siinä vaiheessa, kun kaikkien ajat ovat saatu kirjattua. Arvoisa yleisö, nyt on varmasti kannustusten paikka, kierros jäljellä. Tässä varmasti, kun se painaa, 300 metriä jäljellä. Essi Pitkäranta vie joukkoa ja sitten siinä Erika Westerlundin protityttö. Ja sitten siellä on Jyväskylän kenttäurheilijoiden Juu Voutilainen tuolla kolmas paikalla. Essi Pitkäranta ja Erika Westerlundin kesken käydään tämän ensimmäisen loppukilpailuerän loppukamppailu. Nyt näyttää siltä, että Erika Westerlund on viemässä tässä erävoittoa. Katsotaan, kuinka Essi pystyy vastaamaan sitten tässä loppusuoralla. Ja nyt hyvä yleisö, kannustetaan tyttöjä. Nyt on tiukkaana tämä loppusuora.